Sitä pitäisi tänään kuvailla. Linda on nyt saanut tukkansa valmiiksi ja, ja meikit. Ja nyt hänen pidetään joku tommonen pikku sovitussessio tässä. Ja... ei mitään. Tässä tän aikana niin on tullut, minä on tullut muunka ja onnellinen voiselta tuossa televisionissa. Hyvä meininki on! Kommenttia! Ihan törkeen kylmä, mutta kesävideo tästä on kuitenkin tulossa. Menee hyvin. Tosi hyvin menee. Just rentaa tossa. Pusun loppuhetki. Ihan silleen, että otetaan vielä uusi kylmä sitten, kun se loppupäivä mennään. Okei. Joo. Eli otetaan varmaan se sama, että katsotaan vähän. Joo. Joo, ei se mitään. Mä suut mun messiin hakee. Sitten sieltä pyyhkästään hiukset. Linda kattoo Robin ja silmiin sieltä. Erittäin hyvä, kiitos. Ja otetaan toinen versio, että voitte vähän etääntyä siinä. Kiitos. Mut eihän sille ei voi olla paikallaan, kun täytyy mennä eteenpäin. Tällä ei se. Hyvä ja hyvä. Nyt on ensimmäinen pyöräkohta. Pakene jotenkin. Eikö ensimmäinen pyöräkohtaus on nyt tehty? Ja meinas toi pakun ovi hakata omakotitalon seinään, mutta ei se mitään. Ei osunut. Ei ollut lähelläkään. Ja haastetta teki se, että me oltiin aika lähellä autoa ja sitten se, että meidän piti olla aika lähekkäin. Ja kummatkaan ei ole mitkään pyöräilijöitä, niin ihan hyvin se silti meni. Jees, mahtavasti.